kolmanneksi on selviytynyt Nino! Mulla on ihan puhdas mulkku. Voimavarat on ihan loppu. 64 my love. Loppu nyt tää. What in the butt? Eikö? Oh my god. Ei edes perseen sisällä, vaan siinä hollilla. Ei se voi olla, että mä oon juonut vahingot. Tuolla on starroja. Vanha nähty juopposa. Se tulee. Piini äsken kävis. Oh my god. Onneksi me ollaan TV, sitten uskotte, että voitte mennä tonne tappaa. Ei nyt saadaan vieras sen sinne.